Olen aikaansa seuraava pääkaupunkiseutulainen. Ammatiltani olen sillan rakentaja. Olen ihmisläheinen ja arvostan erilaisuutta. Uskon yhteisöllisyyden voimaan ja olen heikomman puolella kaikissa elämänvaiheissa. Olen kohdannut monenlaisia tuen tarpeessa olevia ihmisiä. Päihdeongelmaisia, jotka etsivät elämälleen uutta suuntaa päihdekuntoutuksessa. Vammaisia, joille ryhmäkoti Jatko tarjoaa pysyvän kodin. Vaikeissa oloissa eläviä nuoria, jotka tarvitsevat tilapäistä tai pysyvää tukea lastensuojelusta. Ja ihan tavallisia nuoria, joiden kasvua ja elämänhallintaa voidaan tukea sosiaalisen nuorisotyön avulla. Harrastan liikuntaa, kieliä ja nautin itseni sivistämisestä. Kehitän itseäni ja tapaan uusia ihmisiä vapaaehtoistoiminnan kautta. Vaikka olen jo 90, olen pysynyt vetreänä harrastamalla liikuntaa kuntokeida Sandelsissa. Luonteeltani olen oikeudenmukainen, avoin ja luotettava. Uskon, että ihmisistä hyvä tulee. Jos kiinnostuit, ota yhteyttä ja tule kanssani Kalliolaan.